Tervetuloa kanavallemme. Tämän päivän tarina ei ole vain tarina. Se muistuttaa meitä jostakin, jonka olemme jo unohtaneet. Mikään ei ole mahdotonta. Ei, jos sydämesi on sitkeä. Ei, jos unelmasi palaa vahvemmin kuin tekosyysi. Tänään kerromme tunteikkaan, voimakkaan ja unohtumattoman matkan yhdestä pojasta. Hän ei tullut suurkaupungista, hän ei ollut rikas, eikä hänellä ollut tukea. Hänellä ei ollut mitään muuta kuin yksi asia. Unelma, joka kieltäytyi kuolemasta. Tämä ei ole pelkkä tarina. Tämä on taistelu kohtaloa vastaan. Tämä on kertomus pojasta, joka nousi yövartijasta ohjelmistokehittäjäksi. Tämä tarina tulee järisyttämään sinua. Se tulee nostamaan sinut siiville. Ja se muuttaa tapasi katsoa omaa elämääsi. Tämän tarinan jälkeen et enää koskaan sano, en pysty siihen. Lupaan sinulle, että jokainen sekunti on vaivan arvoinen. Minun nimeni on Joni. Synnyin pienessä syrjäisessä kaupungissa, jossa ihmisillä ei ollut unelmia. He sopeutuivat vain. Kadut olivat meluisat, talot ahtaat ja taivas näytti aina liian pieneltä meille. Kasvoin tavallisessa perheessä, josta kukaan ei tee elokuvaa. Emme olleet köyhiä, mutta olimme aina lähellä sitä. Isäni oli väsynyt mies. Hän työskenteli 12 tuntia päivässä mekaanikkona, kädet rasvassa ja selkä kumarassa. Hän ei valittanut koskaan, mutta silmissä näkyi hiljaisuus. Äitini oli kaiken selkäranka. Hän nousi ennen auringon nousua, pakkasi eväät, maksoi laskut ja sai meidät hymyilemään, vaikka hän ei ehtinyt syödä. Asuimme vuokratussa yksiössä. Pieni tuuletin, tippuva hana ja rintani unelma, joka oli liian suuri seinille. Joskus, kun kaikki nukkuivat, hiivin kylpyhuoneeseen ja tuijotin peiliä. Etsin kasvoistani merkkejä suuruudesta, jotain mikä erotti minut muista. Isoäitini sanoi kerran, että minulla on kuninkaan silmät. Mutta lampun valossa näin vain hoikan pojan, suuret korvat ja arven vasemmassa kulmakarvassa, johon veli kerran iski leluautolla. Muistan seisoneeni iltaisin ikkunassa ja katsoneeni ihmisiä, jotka ajoivat ohi kiiltävillä mersuilla, nauroivat, soittivat musiikkia ja laskivat ikkunat. En ollut kateellinen, mutta mietin, miten he saattoivat elää niin. Mitä he tekivät oikein, mitä me emme. Istuisinko minä koskaan sellaisessa autossa? Kun muut lapset leikkivät ulkona, minulla oli eri intohimo. Kävelin 3 kilometriä pienen nettikahvilaan ja tuijotin ruutuja, koodirivejä ja digitaalisia maailmoja. Ihmiset loivat siellä asioita pelkällä ajatuksella. Omistaja rouva Virtanen, harmaahiuksinen ja paksulasisinen, antoi minun usein katsoa ilmaiseksi, jos asiakkaita oli vähän. Pikku koodari on taas täällä, hän kiusoitteli lempeästi. Silloin kuulin ensi kerran sanan ohjelmistokehittäjä. Se tuntui puhtaalta taialta. Nämä ihmiset eivät käyttäneet vasaroita, vaan ajatuksiaan. He rakensivat tyhjästä. Päätin heti, että haluan olla yksi heistä. Vietin tunteja kirjoittaen muistiin outoja sanoja ja etsin kuvioita vilkkuvista koodiriveistä. Kotona minulla ei ollut tietokonetta eikä nettiä. En puhunut englantia hyvin. En tuntenut ketään alalla. Silti uskoin. Uskoin asiaan, jota en voinut vielä koskettaa. Äiti ompeli minulle erityisen kankaisen kassin. Sinne keräsin tulostettuja artikkeleita ja muistiinpanoja, jotka pelastin kahvilan roskiksesta. Mutta unelmat eivät maksa vuokraa. Pienessä asunnossamme puheet rahasta muuttuivat yhä useammiksi ja hiljaisemmiksi. Eräänä yönä kuulin vanhempieni kuiskaavan. Hän on hyvä poika, mutta meillä ei ole rahaa korkeakouluun. Ehkä hänen pitää ottaa työ ja auttaa meitä.
Asuntomme seinät olivat ohuet kuin paperi, ja heidän sanansa valuivat pimeyden läpi luokseni. En itkenyt, en huutanut, mutta jokin sisälläni särkyi. Kuinka voi jahdata unelmaa, jos omat vanhemmat uppoavat? Ajatus vainosi minua päiviä, kun katselin isää palaamassa tehtaasta kipein käsin ja äitiä paikkaamassa vaatteita myöhään yöllä. 17-vuotiaana tein päätöksen, joka muutti kaiken. Siirsin unelmani sivuun ja puin vartijan univormun. Ruskea univormu oli 2 numeroa liian suuri, ja turvallisuuspäällikkö herra Mäkinen näytti, miten solmio sidotaan. Kasvat siihen vielä, hän sanoi, ja taputti olkaa enemmän säälistä kuin kannustuksesta. Minusta tuli poika, joka oli unelmoinut rakentavansa tulevaisuuden, mutta nyt vartioi sitä ulkopuolelta. Joka ilta seisoin korkean lasitalon edessä. Sisällä ihmiset istuivat viileissä toimistoissa, koodasivat, tekivät appeja ja elivät elämää, jonka olin nähnyt vain näytöllä. Joskus näin ikkunoista, kun he seisoivat valkotaulujen äärellä, elehtivät ja nauroivat velhojen yhteisö, johon en koskaan kuuluisi. Ulkona seisoin hiljaa kylmässä ilmassa, tylsä ruskea univormu ylläni ja puukeppi kädessäni. Yöt olivat pitkiä ja yksinäisiä, keskeytyen vain myöhäisen työntekijän nyökkäykseen tämän poistuessa. Takintaskussani kuljetin yhä rypistynyttä lappua, johon olin vuosia sitten kopioinut koodirivejä. Ja joka ilta, kun kuu kohosi korkealle ja kaupunki vaimeni, sanoin itselleni: Joni, tämä ei ole loppu. Et ole jumissa. Olet vain tauolla. Öisin seisoin hiljaa näiden valaistujen toimistojen edessä. Kun maailma nukkui, minä olin täysin hereillä. En ollut valveilla vain vartioidakseni. Olin hereillä tarkkaillakseni, oppiakseni ja rakentaakseni tulevaisuuden, johon kukaan ei uskonut. Rakennus, jota vartioin, oli täynnä ohjelmistosuunnittelijoita. Ihmisiä, joilla oli kaikki, mitä halusin. He kävelivät joka yö ohitseni itsevarmoin askelin, läppärit repuissa, kulkuluvat rinnassa, päämäärä silmissä. Heille oli vain vartija. Osa ei edes katsonut minua. Jotkut nyökkäsivät. Kukaan heistä ei tiennyt, että tarkkailin heitä. En heitä, vaan elämää, jota toivoin itselleni. Minulla oli pieni käytetty älypuhelin. Sillä ei voinut pelata pelejä. Akku kesti tuskin 2 tuntia, mutta siinä oli yksi aarre: YouTube. Jokaisella tauolla istuin parkkipaikan nurkassa ja etsin. Mitä on ohjelmointi? Kuinka tullaan ohjelmistokehittäjäksi? Mikä on JavaScript? HTML-opas aloittelijoille. Joskus videoiden lataus kesti monta minuuttia. Joskus en ymmärtänyt sanaakaan, mutta en lopettanut katsomista, koska jokainen video tuntui avaimelta. Avaimelta oveen, joka oli minulta vielä lukossa. En voinut maksaa VLANista, joten latasin öisin mobiilidatalla ilmaisia ohjelmointi-PDF-iä ja luin ne aamulla kynttilän valossa yövuoron jälkeen. Nukuin 4 tuntia päivässä. Silmät polttivat, päätä särki. Mutta unelmani kuiskasi yhä: Joni, jos luovutat nyt, et koskaan anna sitä itsellesi anteeksi. Ihmiset nauroivat minulle. Sukulaiseni sanoivat: hän on vain vartija, antakoon olla. Ystäväni sanoivat: et ole tarpeeksi fiksu ohjelmointiin. Jopa isä katsoi minua ja sanoi: poikani, toiset unelmoivat, toiset selviytyvät. Meillä ei ole aikaa unelmille. Rahaa tarvitaan. En vastustanut. Nyökkäsin vain. Mutta sisälläni tein lupauksen. Jonain päivänä näytän sinulle, että selviytyminen ei ole ainoa vaihtoehto. Eräänä yönä kaikki kävi liikaa. En ollut nukkunut 2 päivään. En ymmärtänyt riviäkään koodia. Olin nälkäinen, väsynyt ja yksinäinen. Seisoessani toimiston valossa ja pitäessäni keppiäni
itkin hiljaa. Ja kyyneleet putosivat univormulleni, koska tavoittelin jotakin liian kaukana. Silmäni paloivat tuntikausien tuijotuksesta ruutuun. Kirjaimet ja numerot sulautuivat toisiinsa kuin vieras kieli, jota en osaisi koskaan. Kuiskasin. Onko tämä oikeasti mahdotonta kaltaiselleni? Sinä yönä yksi mies lähti toimistolta aikaisin. Hän oli nuori, itsevarma insinööri. Hänen kätensä olivat puhtaat ja kynnet siistit, eikä niiden ollut tarvinnut taistella selviytyäkseen. Hän näki minut istumassa muistivihon kanssa ja pysähtyi. Mitä teet? Hän kysyi. Ääni ei ollut ylhäältä päin, vaan utelias, kuin olisin arvoitus. Katsoin ylös ja sanoin, yritän opetella ohjelmointia. Sanat tulivat raskaasti, kuin paljastaisin kielletyn unelman. Hän pysähtyi hetkeksi ja hymyili sitten. Se on rohkeaa, kaveri, todella rohkeaa. Hän ei nauranut. Hän ei sivuuttanut minua. Hän kunnioitti sitä. Tuo yksi hetki, tuo yksi lause muutti kaiken. Se todisti, etten ollut hullu. Olin vain ajoissa. Siitä päivästä lähtien energiani palasi vahvempana ja terävämpänä. Opiskelin vieläkin kovemmin. Nousin myös päivisin vain lukeakseni lisää. Pienen asuntoni ikkunasta tulevat auringon säteet olivat uusia ystäviäni. Lakkasin välittämästä siitä, mitä muut sanoivat. Lakkasin odottamasta tukea. Minusta tuli oma opettajani, motivaattorini ja valmentajani. Ymmärsin, että mikään ei ole mahdotonta, mutta aluksi kaikki on yksinäistä. Arkeni oli raaka. Yövuorot, koodikurssit, ei korkeakoulua, ei mentoria, ei juttuseuraa. Yksinäisyys oli joskus niin tiheää, että saatoin melkein koskea siihen kuin peitto, joka erotti minut muusta maailmasta. Kävin taistelua, jossa kukaan ei tiennyt, että vuodin verta. Kuukausien itseopiskelun jälkeen päätin rakentaa jotakin. Yksinkertaisen verkkosivun, vain HTML ja CSS. Käytin 2 kokonaista viikkoa koodin kirjoittamiseen. Joskus en mennyt töiden jälkeen edes nukkumaan, niin nälkäinen olin. Sormeni naputtivat mekaanisesti, vaikka mieli oli uupumuksesta hämärä. Jokainen koodirivi oli kuin askel tikkailla, jotka nousivat taivaaseen, jota en vielä voinut kuvitella. Sitten klikkasin vapisevin käsin, suorita. Se kaatui, näyttö muuttui valkoiseksi. Virhe, yritin uudelleen, ei mitään. Kaikki työni oli poissa. Olin unohtanut yhden koodirivin, pienen virheen, ja niin katosi 2 viikkoa toivoa. 2 viikkoa istuin jokaisen vuoron jälkeen ruudun ääressä, silmät tulessa. Muut nukkuivat tai viettivät iltaa ystävien kanssa. Sinä yönä en mennyt kotiin. Istuin vartioimani talon kylmillä betoniporrasilla. Pää painui alas, silmät punaisina, sydän särkynyt. Yötaivas yläpuolellani oli pilvetön ja välinpitämätön. Ajattelin yhä uudelleen. Ehkä he ovat oikeassa. Ehkä tämä ei sovi minulle. Ehkä jotkut jäävät vartioiksi ikuisesti. Setäni sanat kaikuivat päässäni. Unelmoija kuten isäsi. Ei saavuta mitään. En tuntenut itseäni sankariksi. Tunsin olevani haamu, näkymätön ja merkityksetön maailman suuressa koneessa. Viikkoa myöhemmin isä antoi minulle kuluneen, rypistyneen kirjekuoren. Se näytti siltä kuin hän olisi kantanut sitä pitkään. Sisällä oli paikallisen tehtaan esite. He etsivät kokoaikaisia työntekijöitä. Kulmat olivat taittuneet, värit haalistuneet. Isä sanoi hiljaisella, melkein anteeksi pyytävällä äänellä. He maksavat kuukaudessa enemmän euroa. Ei yövuoroja. Ehkä se olisi sinulle parempi. Hänen katseensa väisti omaani, tuijotti lohkeilevaa seinää takanani. En suuttunut. Ymmärsin häntä. Hän ei murskannut unelmaani. Hän yritti ruokkia perheen kuten aina, kumaralla selällä ja karheilla käsillä. Sinä iltana palasin pieneen huoneeseeni, narisevalle sängylle ja huojuvalle pöydälle.
Mieleeni nousi selkeä, väistämätön ajatus. Jos luovutan nyt, joudun selittämään loppuelämän, miksi en yrittänyt kovemmin. En pitänyt puhetta. En postannut innostavia sanoja somessa. En itkenyt enää. Avasin läppärini uudelleen. Kirjoitin koodin alusta, rivi riviltä. Luin tarkemmin, tarkistin jokaisen puolipisteen ja kirjaimen. Testasin lohko kerrallaan, kunnes sormeni puutuivat näppäimistöllä. Opin kovaa kautta, jokaisesta virheestä ja turhautumisesta. Voi epäonnistua ja luovuttaa tai epäonnistua ja viisastua. Toisella kerralla sivusto toimi. Se oli pieni, ruma, yksinkertainen, mutta se toimi. Minulle se oli oma mersuni, voittoni, ensiaskeleeni toiseen maailmaan. Nyt minulla oli todiste, kova kuin kivi kädessäni. Tein rohkean päätöksen, ehkä elämäni rohkeimman siihen asti. Aloin hakea harjoitteluihin ja junioripaikkoihin vapisevin käsin ja sykkivin sydämin. Minulla ei ollut tutkintoa, todistuksia, suhteita tai sujuvaa englantia. Silti lähetin yli 80 hakemusta. Tiedätkö mitä? Sain vain hylkäyksiä, jokainen pieni pisto, muttei tappava. Osa ei vastannut lainkaan, heidän hiljaisuutensa oli kovempi kuin mikään kielto. Osa sanoi minun olevan alikoulutettu kohteliailla vakiosähköposteilla. Jotkut nauroivat, ei suoraan, vaan rivien väleissä. Mutta yksi yritys, vain yksi monien joukosta, vastasi. Taustasi on erikoinen, puhutaan siitä. 5 sanaa, jotka muuttivat elämäni. Tuo yksi vastaus oli porttini. Ei maaliin, vaan taistelun seuraavaan tasoon. Valmistauduin 7 päivää. Treenasin peilille, katsoin haastatteluvideoita, kirjoitin vastauksia ja toistin ne. Sormeni olivat kipeät kirjoittamisesta, ääneni käheä harjoittelusta. Unissani vastasin kysymyksiin, joita kukaan ei ollut esittänyt. Kun päivä tuli, puin vartijan uniformini, koska minulla ei ollut juhlapaitaa. Uniformi haisi hieltä ja halvalta pesuaineelta, pitkiltä öiltä ja kadonneilta toiveilta. Kaulusnapin paine tuntui kurkussani kuin mykkämoite. Haastattelija katsoi minua ja kysyi, kerro vähän itsestäsi. Hänen katseensa liukui uniformiani yli ja pysähtyi rintaan ommeltuun logoon. En antanut hienoa vastausta. Sanoin vain totuuden. Olen vartija, mutta opiskelen öisin koodausta, koska haluan olla jotain, mitä ympärilläni ei ole. Käteni vapisivat pöydän alla, mutta ääneni pysyi vahvana. Huoneessa vallitsi 5 sekunnin hiljaisuus. 5 sekuntia kuulin kellon tikityksen, ilmastoinnin huminan ja veren kohinan korvissani. Sitten hän sanoi, et ole sitä, mitä odotimme, mutta olet juuri se, mitä etsimme. Sanat leijuivat välillämme kuin odottamaton lahja. He palkkasivat minut harjoittelijaksi ilman palkkaa. Paperit, jotka allekirjoitin, olivat arvokkaampia kuin mikään palkkasekki, jonka olin saanut. Mutta astuin nyt ensi kertaa teknotoimistoon oppijana, en vartijana. Tämä oli se hetki. Olin yhä köyhä, yhä väsynyt, yhä epävarma. Laskin kolikot taskussani nyt 2 ennen kuin ostin kahvin. Mutta minulla oli nyt tuoli, pöytä ja lainattu kannettava. Näppäimistö sormieni alla tuntui soittimelta, jota sain vihdoin käyttää. Unelmani oli, että ensi kertaa en vain katsellut maailmaa. Tunsin olevani osa sitä. Lasiseinät, joihin ennen vain katsoin, olivat nyt ovia, joista saatoin kulkea. Muistan vielä hyvin ensimmäisen päivän. Aamuaurinko paistoi suurista ikkunoista ja maalasi kultaisia neliöitä lattiaan. Astuin rakennukseen vartijakopin sijasta pääovesta. Ei keppiä kädessä, ei univormua selässä, vain halpa paita ja tuli sydämessäni. Silitin paidan edellisenä iltana 3 kertaa,
kunnes kaulus oli täydellinen. Ihmiset, jotka ennen ohittivat minut katsomatta, istuivat nyt kokouksissa vieressäni. He nyökkäsivät, kun puhuin, kuin sanani painaisivat nyt enemmän. Mutta se ei ollut helppoa. Teknisiä sanoja satoi päälleni kuin rakeita. Ja joskus luin öisin tuplasti ehtiäkseni mukaan. He antoivat minulle pöydän, tietokoneen ja tiimin. Pöytä oli nurkassa, kone hidas, tiimi epätietoinen kanssani. Yhtäkkiä elin keskellä unelmaa, jota olin katsellut parkkipaikalta. Mutta unelmat eivät aina ole lempeitä. Ne ovat teräviä. Ja ne viiltävät, jos et ole valmis. Jokainen päivä oli taistelu uuden vastustajan kanssa. Jokainen tehtävä ohjeeton arvoitus. Mutta en ollut harjoitellut 7 päivää luovuttaakseni ensimmäiseen esteeseen. Joka päivä taistelin pelkoa vastaan, että minut paljastetaan huijariksi. Epäilin englannin taitoani ja puhekykyäni, häpesin vaatetustani ja menneisyyttäni, tunsin painetta todistaa itseni. Tiimikaverini olivat valmistuneet tunnetuista yliopistoista, joiden diplomit roikkuivat kultakehyksissä. Heillä oli todistuksia, joissa heidän nimensä hehkuivat kauniilla kirjaimilla. He ymmärsivät asiat hetkessä, kuin puhuisivat kieltä, jota en tuntenut. Minä? Minä googlasin lounastaolla käsitteitä WC-kopissa, etten näyttäisi tyhmältä heidän edessään. Käteni tärisivät usein näppäimistöllä, kun yritin pysyä heidän vauhdissaan. Eräänä päivänä vanhempi insinööri kysyi lounaalla huolettomasti, kallista kynää pyöritellen. Missä opiskelit? Millä kampuksella? Huone tuntui äkkiä hiljaisemmalta. Ympärillä olevat keskustelut vaikenivat, tai ehkä kuvittelin niin. Epäröin tunsin voileipäni kuivuvan suussani ja sanoin lopulta, en ole opiskellut. Olin aiemmin yövartija. Seuraava hiljaisuus tuntui ukkoselta, joka kerää voimiaan avoimella pellolla. Jotkut näyttivät vaikuttuneilta, kulmat kohosivat hieman. Toiset olivat hämmentyneitä kuin puhuisin vierasta kieltä. Yksi vain nyökkäsi ja lähti. Tuoli raapi lattiaa. Sinä päivänä ymmärsin jotain, kun tutkin heidän kasvojaan. Maailma voi avata oven, joskus vain raolleen. Mutta sinun on silti todistettava, että ansaitset jäädä sisälle, ettet ole hiipinyt sinne luvatta. Sinä yönä en saanut unta. Kuunka jo heitti pitkiä varjoja pieneen huoneeseeni, kun kierin levottomana. Palasin vanhoihin tapoihin. Harjoittelin kysymyksiä, katsoin vaikeita videoita, luin dokumentaatiota ja tein ilmaisia kursseja. Tiesin, että nyt oli hetki tulla järkkymättömäksi, kovaksi kuin betoni, jolla ennen partioin. Lopetin vertailun siihen, mitä muilla oli ja minulla ei. Aloin keskittyä siihen, mitä voin tehdä. Lopetin selittämisen, mistä tulen. Aloin toimia näyttääkseni, minne olen menossa. 3 harjoittelukuukauden jälkeen, jolloin tulin aikaisin ja lähdin myöhään, sain pienen tehtävän korjata virhe toimivasta tuotteesta. Se oli monimutkainen, kuin sokkelokoodia ja logiikkaa. Muut olivat yrittäneet ja epäonnistuneet, heidän turhautumisensa leijui vielä toimistossa. Esimieheni sanoi sävyllä, jossa oli enemmän sääliä kuin uskoa. Kokeile, jos haluat. Ei painetta. En sanonut kyllä enkä ei. Sanat juuttuivat kurkkuuni. Otin koodin vain kotiin USB-tikulla, joka painoi taskussani, ja opiskelin 2 päivää putkeen. Naapurit varmaan luulivat minun kadonneen. Analysoin virhettä kuin etsivä, vaikeaa tapausta. Luin foorumeita, kunnes kirjaimet sumentuivat. Tein testejä, juutuin loogisiin umpikujiin, itkin turhautumisesta ja uupumuksesta. Yritin yhä uudelleen, kunnes sormeni turtuivat, ja lopulta ratkaisin sen. Päällikkö ei sanonut paljoa, kun näytin ratkaisun. Hän vain hymyili hieman ja lähetti koodini teknologiajohtajalle.
Kun sinä iltana lähdin rakennuksesta ja viileä iltailma kosketti kuumaa ihoa, katsoin taivaalle. Ensimmäisiin tähtiin, jotka syttyivät horisonttiin, ja kuiskasin. Näetkö, sanoinhan etten jää ulkopuolelle ikuisesti. Ja ensimmäistä kertaa pitkään aikaan tunsin, että minulla oli oikeus olla sisällä. Muutaman viikon kuluttua harjoitteluni muuttui palkalliseksi työksi. Se ei ollut paljon, vain muutama satanen. Kun näin pankkitililläni ilmoituksen, itkin. Se raha ei ollut vain palkka, vaan todiste. Todiste, että kipuni ja yöni eivät olleet turhaa. Liekki sisälläni ei ollut typerä. Unelmani ei ollut mahdoton. Monen kuukauden jälkeen palasin kotiin. Sama talo, sama vuotava hana, sama pieni keittiö. Mutta jokin oli muuttunut. Kun isä näki minut, hän ei kysynyt mitään. Hän sanoi vain, näytät erilaiselta. Avasin laukkuni ja annoin hänelle ensimmäisen shekkini. Hän ei itkenyt, mutta hänen kätensä vapisivat. Hän katsoi minua ja sanoi lauseen, jota en unohda. Luulin, että unelmasi on liian suuri. Ehkä minä vain olin liian väsynyt uskomaan siihen. Ei ollut juhlia, ei suurta ilmoitusta, ei somepostausta. Mutta sisälläni sota oli päättynyt. En ollut enää se poika, joka seisoi rakennuksen edessä. Olin nyt osa tulevaisuutta. Vuodet kuluivat. Vartijan uniformi, joka kerran kätki kipuni, makasi nyt kaapissa, taiteltuna mutta muistettuna. Tänään en istu vartijana, vaan täysipäiväisenä ohjelmistokehittäjänä. En pienessä firmassa, en määräaikaisesti, vaan yhdessä maailman johtavista yhtiöistä. Kirjoitan nyt koodia, joka tavoittaa miljoonia. Johdan tiimejä, jotka rakentavat globaaleja tuotteita. Ohjaan harjoittelijoita, jotka istuvat siellä, missä minä istuin. Kuljen lentokenttien läpi, läppäri laukussa, askel varmana. Kun katson peiliin, en näe Neroa. Näen taistelijan. Joskus vierailen vanhassa rakennuksessa, jota vartioin. Seison portilla, jossa kerran seisoin keppi kädessä. Tarkkailen uutta vartijaa, joka tulee unisena ja hiljaa. Hymyilen hänelle, koska tiedän, että uniformun alla voi kyteä uusi unelma. Eräänä yönä, kun koodasin myöhään, sain isältä puhelun. Hänen äänensä oli hiljainen. Näytin tänään kaikille työpaikalla kuvasi. Sanoin, että tuo on poikani, ohjelmistokehittäjä. Hän pysähtyi ja sanoi, teit minut ylpeäksi, Joni, ja toit uskoni takaisin. En pystynyt puhumaan. Itkin vain. Ensimmäistä kertaa unelmani ei pelastanut vain minua. Se paransi perheeni. Aloin kirjoittaa tarinani. En kuuluisuuden vuoksi, vaan antaakseni todisteen kaltaisilleni lapsille. Nimesin sen Poika lasin takaa, koska se olin minä. Poika, joka katseli maailmaa ulkoa ja uskoi, että ehkä, vain ehkä, löytäisi tien sisään. Tiedätkö, mikä on varsinainen opetus? Kyse ei ole rikkaaksi tulemisesta. Kyse ei ole vihaajien päihittämisestä. Kyse ei ole menestyksestä. Kyse on siitä, ettet anna maailman väittää, ettei unelmasi ole sinun. Olen oppinut tämän. Lahjakkuus auttaa. Raha auttaa. Tuki auttaa. Mutta todellinen voima on tässä. Mieli, joka ei suostu luovuttamaan. Sydän, joka nousee aina uudestaan. Sielu, jolle ei ole väliä, kauanko kestää. Nyt, kaikkien näiden vuosien jälkeen, elämäni ei näytä enää samalta. Poika, joka laski kolikoita, saa nyt palkkaa, jota piti ennen mahdottomana. Ei luksusta, ei miljoonia, mutta tarpeeksi hengittää. Tarpeeksi seistä suorana. Tarpeeksi sanoa, olen päässyt tänne asti. Ensimmäisestä oikeasta palkasta en ostanut kalliita vaatteita. En kehuskellut sillä. Ostin uuden tuulettimen, sängyn isän selälle, puhelimen äidille ja ruokaa katsomatta hintoja. Se hetki, kun äiti hymyili huoletta, oli arvokkaampi kuin mikään auto.
Vuosia myöhemmin ostin ensimmäisen autoni. Ei mikään erikoinen. Kun pitelin avaimia, käteni vapisivat ja muistin pojan, joka seisoi kadulla katsellen mersuja ja mietti, valitseeko elämä hänet. Sinä päivänä elämä valitsi minut. Ei siksi, että olin onnekas tai että tie oli helppo, vaan siksi, etten luovuttanut vaikeina hetkinä. Silloin ymmärsin totuuden. Taistelut muuttavat sinua hiljaa. Menestys huutaa äänekkäästi. Nyt olet kuullut tämän tarinan. Pojasta, jolla ei ollut mitään, mutta joka todisti, että mikään ei ole mahdotonta. Tämä ei ole vain motivoiva tarina. Se ei ole fiktiota. Se on historiaa. Haluan näyttää sinulle oikeita ihmisiä. He kokivat kipua, heille naurettiin ja heille sanottiin, etteivät he voi onnistua. Silti he muuttivat maailmaa. Neil Armstrong, ensimmäinen ihminen kuussa. Tiesitkö, että hänelle sanottiin kerran, että avaruuden tutkimus on mahdotonta? Hän ei uskonut sitä. Hän ei vain koskettanut kuuta. Hän käveli sen pinnalla. Albert Einstein. Lapsena hän ei puhunut kunnolla ennen 4. ikävuottaan. Hänen opettajansa sanoivat, ettei hänestä tulisi koskaan mitään. Silti hän muutti fysiikan lait ikuisesti, koska suuruus ei pyydä lupaa. Thomas Edison epäonnistui 1000 kertaa yrittäessään keksiä hehkulampun. Kun ihmiset nauroivat Edisonille, hän sanoi, en ole epäonnistunut. Olen vain löytänyt 1000 tapaa, jotka eivät toimi. Tänään maailma näkee valon, koska yksi mies kieltäytyi jäämästä pimeään. Kuuntele tarkasti, ystäväni. Ihmiset yrittävät pysäyttää sinut. He sanovat, et ole tarpeeksi fiksu. Olet liian myöhässä. Tulet väärästä paikasta. Se on epärealistista. Kun he sanovat niin, katso heitä silmiin ja sano, ole hiljaa. Tämä on minun elämäni, minun tieni, minun unelmani, ei sinun. Kyllä, tulee vaikeita tilanteita. Kyllä, tulee päiviä, jolloin kätesi tärisevät ja sydämesi särkyy. Kyllä, itket yksin. Kyllä, maailma sivuttaa sinut. Mutta tiedätkö mitä? Maailma ohittaa sinut, kunnes se ei voi ohittaa tuloksiasi. Muista se, ystävä. Tänään on taistelun aika, mutta huomenna on onnistumisen aika. Älä siis itke, koska on vaikeaa. Älä luovuta, koska on yksinäistä. Älä pysähdy, koska on hidasta. Ole sen sijaan äänekkäämpi. Tule paremmaksi. Tule intohimoiseksi, sillä mikään ei ole mahdotonta. Ja jos kukaan ei usko sinuun, usko sinä itse vielä enemmän. Tämä ei ole vain video. Tämä on herätys. Jos tarina saa sydämesi lyömään kovempaa ja muistuttaa sinua, paina tykkää, jaa ja kommentoi. Minä en koskaan luovuta. Älä unohda tilata kanavaa, sillä tämä kanava ei ole viihdyttämistä varten. Se on täällä rakentamassa sinut uudelleen. Mikään ei ole mahdotonta. Mene nyt ja todista se.